Tempeleen kirja Oulujoen kiekko. Vieraille täpärästi peli 2-1. Vai voiko sanoa täpärästi, kun on eka jakso ja toinen jakso on niin sanotusti juoksujuhlaa. Ja sitten on 1-0. Ilmeisesti voi sanoa, että täpärä voitto Oulujoen kiekolle. Aloitetaan ensin pelinjohtajista ja aloitetaan nyt tällä kertaa Hannusta. Mitä mieltä pelistä? No, mun mielestä siinä eka jaksolla kyllä näkyy tuo pitkä tauko, mikä meillä on ollut siinä. Että ulkopelin osalta niin se oli taas aika aneimista ja paisua se homma, että siihen on kyllä pettynyt. Kyllä siellä vastustajilla oli kyllä hyviä lyöntejä, mutta kyllä mun mielestä tässä olisi palloja vähän kiinnikin. Sen puoleen. Toinen jakso oli ihan hyvä peli ja vielä tuo loppu tuossa. Nyt oli kosmetiikkaa, mutta mun mielestä sitten siellä hymyt nousi kasvoille liian aikaisin ja päästettiin ne noilla kahdella juoksulla, mitä ne oikeastaan sai tuossa lopussa, niin vittu sitten saivat. Sitä ei se olisi pitänyt antaa, että se on. Se muuttui taas ihan löysäksi tuo homma. Tuo oli sitten tuo superi vastustajan Mikula, kun se löi ja sille mallikasvetoa ja se voi nyt sitä. Vielä meni hyvin itse mukana nyt sille, että hyvä suoritus. Ei se kyllä. Jees, mennään sitten Mika sinuun mitä mieltä tämän päivän pelistä. No ensimmäisenä, että se on lyöttiin kyllä tosi hienoja lyöntejä. Tuli siinä mahtavia leikkoja kyllä poikotten täydellä. Sitten sitä tuli sitä eroa vähän reilmasta. Toinen jakso sitten Kempille taas oli parempi. Että saivat tehtyä kumminkin koko pelissä 26 tilannetta ja toisella jaksolla sitten ei. Vaan niin kuin meidän ulkopeli ei ihan kestänyt sitä. Supervuoro sitten se, että oli kaksi paloa jo alla. Niin saatiin tehtyä se tilanne kumminkin siinä, että ei tullut vielä mikään paniikki. Korosen Antti järjesteli ensin ykköstilanteen. Tuukka Ylitalo löi hienoa kakkoreja kovaa ja sen jälkeen Nikulan Marko löi jo ensimmäisen kotituksen hyvää, mutta se oli vähän laitapakkossa. Tämä vieni se lähinnosti pallon väliin, että tuollaisella suorituksella peliä voi voittaa. Ulkopeli kesti hyvin tuossa superissa, että vaikka Kempele saakin panoa painetta siinä, niin saattiin kohdata pallot kiinni ja sitten voitettiin. Että kyllä makia voittoa, ei voi muuta sanoa. Joo, mennään sitten päiväsankarit. Aloitetaan taas kotijoukkuista. Nikolta hieno lyönti. Tämä oli tämän kesän ensimmäinen kunnari kotijoukkuilta. Mitä mieltä? Sattui hyvä lyönti siinä. Tarkoitettu kyllä olikin, mutta ensimmäisellä jaksolla itse pomputeltiin ja vastustaja löi hyvin. Ja ei sitten päästy kyllä missään vaiheessa peliin mukaan. Toinen jakso oli hyvä siihen asti,
kunnes tuli kaksi viimeistä juoksua vastustajalle ja siinä sitten se taas vähän uinahti se meidän ulkopeli. Tuota, superi saa hyvin teki vastustajan pinnan, olisi siinä itsekin voinut tehdä, oli paikka, mutta ei sitä sitten saatu tehtyä, että semmoista pettynyt tietenkin on. Aina paikalliskamppailu häviää. Mutta samoja ajatuksia vaan onkin. No niin, sitten peli ratkaisi ja pallo viimeisellä lyöntillä kahden pallon tilanteessa pallon väliin. Sitten vielä järkyttävän hyvä eteneminen, että Juskunta tuli vielä hyvä polttoyritys ykköselle, mutta ilmeisesti kerkis. Näytti aina. Tuomarin näyttääkin kerkis. Niin. Ja oli vissi, että kerkis. Täältä on vaikea katsoa sitä, että mikä se oli. Oliko se, nyt on käynyt napsunut välillä ilmeisesti maillaan, että... Kyllä ne välillä käy vähän sitten. Loppukautta mennään nyt sen enemmänkin mennyt jo. Saa parempia viltoja. Joo, kyllä kyllä. No niin, tuomarit sitten. Minkälainen peli tänään? Tässä pallo on kasassa. Pikkuja pesäkilpoja ja pelin kuulua.